Asutaan täällä Oravaisissa, joka on suurin piirtein Vaasan ja Pietarsaaren keskivälillä. Kun ostettiin tämä paikka vuonna 2004, niin täällä oli 70-luvun alussa rakennettu mökki. Se niin kuin purettiin syyskuun alussa 2017. Tammikuussa hirret tulivat ja sitten heinäkuussa me muutimme tähän taloon. No se tunne oli just kun mä olin Seinäjoella ja tulin tätä Nuunaa-taloa sisään, niin mä näin mut heti siellä siinä talossa. Nämä ikkunat ovat niin siunatun hyvät, ja se on semmoisessa vinkkeleissä, että sä näit ympäri talon. Valoisin talo, mitä mä oon nähnyt. Ja sen takia mä tykkään, että tässä on niin ihanaa asua. Että se oli unelmatalo. Ja tämä on aika leveä meidän etuosa, jos näin sanotaan, niin siinä niin kuin kapeammeksi tehtiin malli ja sitten tehtiin paloikkunat siihen saunarakennuksen seinään. Kyllä tietysti pienet ongelmat olivat joskus, mutta no ainahan jotain pientä puuttuu joku osa taikka jotain. Erittäin hyvin niin kuin toimitettiin kumminkin ja hoidettiin asiat. Että joo, voisi vaikka alkaa alusta taas. Melkein. Ehkä nyt ei ei, mutta kaikki meni niin hyvin silti, että sen takia.